Terve! Siirryn juna-asemaa kohti. Tässä olisi seuraavaksi vuorossa Helsinki, Satakunta, Helsinki. 600 kilometrin versiona tänä vuonna. Viime vuonna tosiaan sama tapahtuma. Sen kanssa mä pääsin ilmoittautumaan ennakkoon elokuussa ajettavaan Pariisi-Brest-Pariisi tapahtumaan. Ja nyt ympyrä sulkeutuu. Tää on viimeinen tämän vuoden karsinta jo siihen samaan kyseiseen Pariisi-Brest-Pariisi tapahtumaan. Ja tämän jälkeen voikin sitten muuttaa esirekisteröinnin rekisteröinniksi, kunhan keltainen kortti on taskussa ja sen on Ranskan suurvisiiri hyväksynyt. Alright, seuraavaksi junaan ja huomenna aamulla starttaa Kansalaistorilta Helsingistä. It's like 50 meters from the road, and there is a short gravel segment. Alkumatkan meno oli aika reipasta, joten tässä Espoon Laahnuksen kohdalla oli hyvä ottaa pieni breikki ja jäädä jutustelemaan lähistöllä asuvan tätin kanssa. Moro! Siinä tätsyn kanssa jutustellessa oli hyvä päästä, että tämä takaa kuumottanut isompi porukka ohi, jotta oma vauhti ei ole sitten liian kova tällä ryhmää karkuun ajaessa. Aika me höpistiin ja taas matka jatkuu. Sen edessä näkyy samaan muottiin rakennettuja 650D-pyöriä, vannejarrut ja hiiltävät lokarit ja hyvä mieli. Jep. Lähtenyt nyt sit Helsinki, Satakunta, Helsinki 600 kilometriä brevetti käyntiin ja meno on tasoittunut ihan mukavasti jo. 45 henkilöä ainakin ilmoittautunut ja pakka on levinnyt ihan mukavasti tielle. Kärki ajaa kovaa tietysti kaukana jo edessä ja mä teen semmosen jekun, että mä jätin itteni ihan tarkoituksella tänne peräälle. Täältä on sitten psykologisesti helppo ajella. Ei tuu sit semmoista kiusausta ajaa kovaa menevän porukan kanssa, koska siinä sit ajaa itsensä ihan loppuun. Taas tämmöistä rauhallista omaa ajoa. 40 kilometriä tultu ja maisemat alkaa tasoittumaan. Peltoa ja sen semmoista. Vielä tämä on mukavaa. Keli on mitä parahin. Ei sada, ei juuri tuule. Mutta lämpöä totta kai tänään riittää. Vettä todennäköisesti kuluu. Eipä mitään. Polkastaan muutama kerros ja jatketaan taas hölinet. Wow.
alkuun. Noin 90 jotain ajettu, lähes sattuu ja lähdetään eteneen Yleisjärven suuntaan. Massu täynnä hyvää ruokaa ja sen semmoista. Isoin porukka tästä jo lähti. Kaksistaan satunnaistutun kanssa poljettu. Hyvin kulkee. Urjala lähestyy, ensimmäinen kontrolli. Sitten on vielä joku 10-15 kilsaa sinne. Ollut tosi kivasti. Et pieni myötänen tai sivutuuli ja eihän tää nyt ainakaan vettä sada, niin se on kiva. Ensimmäinen kontrolli, Urjala R-kioski. Lähestymme Häijäätä. Tässä on nyt 233 kilometriä ajettu. Hetken päästä on vuorossa kakkoskontrolli, Siuron koskibaari. Ja sanotaan myös pienessä porukassa tää on mennyt oikein mukavasti. Porukka on vähän vaihdellut tässä matkan edetessä, mutta runko on pysynyt suunnilleen samana. Ja tietenkin itse osana porukkaa, niin se kai lasketaan. Kontrolli numero 2, Siuron koskibaari. Tänne on joku muukin jo ehtinyt.
R8 Custom Show, isoja rekkoja. Mä uskon, että tarvii jalkaa maahan laittaa. Kello on 7 minuuttia yli 4 ja lähdetään polkaisemaan takaspäin Espoota. 2,5 tuntia, 3 tuntia unta ja aika hyvä. Mäki. Taas pääsee kääntyy Sastamalan suuntaan. On se jännä paikka. Lentokoneiden varalaskeutumispaikka. Täällä mahtuu vaikka jumbojenkin läpäräyttää. Forza autokeidas. Täällä taas. Hyvää päivää. Autokeidas taputeltu. Sitten olisi vielä 120 maaliin. Helppoa kuin mikä. Pyhäjärven Helmi, viimeinen taukopaikka, vesipullojen täyttöä ennen kuin jatketaan sitten vielä tuonne maalia kohti. 50 jäljellä. Aika hienoa. Pölle 600
jotain. Se olisi viimeinen PPP-karsinta taputeltu vielä leimakorttiin ja lähdetään plänäämään Ranskan matkaa. Mikähän se oli 3. Yes.